kasvavan 10 metrin korkeuteen. Mä tunnen sisäisen Jeesuksen jo kasvavan. Oi. Ja ponin jokaisen mä opin tuntemaan. Oi vittu! Toinen toistaan saas. Me yhdessä. Sas ja rasisti portallella tällä. Onpa ilman raikastin kaunista. Joi, voi oikoa jäsä. Nostan kangasta! Viidakko poika? Ei. Mitä Pikachu aikoo? Tappaa koiransa! Ne on varmaan villejä. Oh, you touch my tra-la-la. Hei! Minäkin haluan seksiä! Hei, älkää karatko! Lopeta, Ash! Miksi mukaan? Älä ole tyhmä. Miksi mukaan? Pikatsut pelkäävät sinua, nis. Miksi mukaan? Älä ole Pikatsut Miksi mukaan? tyhmä. Hää? Hämä. Hää? Häkki. Hää? Muume. Me olemme tulleet aika syvälle sinuun, Ash. Säs. Siis. Tämä paikka on ehdottomasti jätettävä rauhaan. Jätä Huara rauhaan. Tämä paikka on ehdottomasti jätettävä. Nelisille. Voi bro, kuinka kahanaa ruokaa. Jos sen osaa, sen vain osaa. Ash, sinua selvästi vaivaa Pieni ja kiusallinen nälkä. täydellinen Pikachujen asuinpaikka. Omiensa keskuudessa. Naruto on paska! Kuulitteko tuon äänen? Ihan kamalaa. Halala. Lol. Kuka syyllistyisi tällaiseen? Meitä on... Maailma kaipaa pelastusta. On kansamme musta. On totuus ja totuus. Rakeryhmä. Josui, haluamme kiittää fanejamme ja kannattajiamme. He ovat kaikki kakassa. Hei Slash ja Pikachu talteen! Minä sinä luulet? Suojaverkkomme on lyömämöy. Olisi helpointa luovuttaa. Verta! Tuo verkko on Olelo. Olettepas te siis. Vapautakaa Pikachu heti! Älä luulekaan pääseväsi! Eiköhän lähdetä.
Pikachu, pysy tässä. Minä Lähden Pohjois-Karjalaan. olet paljon onnellisempi täällä muiden Pikachujen parissa. Hyvästi! Hyvästi, Pikachu.